Some things mustn't be forgotten. The shadow. The shadow hunting me. I must hurry. I must. My name is Daniel. My name. I live in London. At. Vattu hänenkin tää peli läpi. Tällä kertaa lanternilla. What have I done? This is crazy. Tämä on hullua. Forget. Älä hullua. I must stop him. Focus. Kuka? My name ketä? Is... Yes. Nimeni on Daniel. I am joo, Daniel. Mä en tykkää tästä yhtään. Se oli pitkä peli. Wow. Hirveen heikkumista, Daniel. Jotain. Rohkaisen rypyn aika. Mä tinterpeksikin vielä. Mä haluan mun takkini ja... Aina pitää pistää ovet kiinni. Joo. Ovikki. Ei pääse morsot sieltä. Kuinka pimeä täällä oikeesti on. Ilman valoja. Ilman lanternia. Joo. Se valmis? Noho. Ei se niin vaikeeta. Ei täällä mitään mukavaa. Pelaan toista kertaa läpi, mun pitäisi olla. What? Avaudu. Ihan se. En olisi halunnut. Beware! Never. Hei! Kato, on ihan pelkkä pimeätä loista. Kuuluuko? Miksi mä en saa vaatteita mukaan? Mä en saa pelattua tätä kolmannesta persoonasta tätä peliä. Onhan arkistot. Kynä on aina miekkaa mahtavaa. Tää vesi vuotaa. No. Mato. Älä sattu kuluksi. Vähän pientä päänsärkyä. Se kuuluu asiaan. Kyllä, mutta sitähän minä en käytä.
koska tykkään eläillä pimeässä, eikä murso tule yllättämään. Yhtä pimeyden kanssa. Aina kirja missä. Oot! Tänne se. Tänne se on. Tökin se pois. Hoja! Lähti! No niin. Miks mä en sano ätsiä? Okei, joo, jatketaan samaa. Murso ei odota. No, odottaa. 19th August, 1839. I wish I could ask how much you remember. I don't know if there'll be anything left after I consume this drink. Don't be afraid. God! God! Eikä sit tätä jäänyt, se oli öljyä. Ei, Daniel. Menetti järki, kun joo öljyä. Ihmettä, en olisi ikinä arvannut, että tuota on vielä. Kellotkin on jo 12.56. Joka tarkoittaa, että... Alexander, is it inside the castle? In a manner of speaking. Come, bring the lamp. You've been to the refinery, have you not? I don't believe I have. Refinery. Is it connected to the... Oh, my lay. What did you call it? The inner sanctum. My most precious chamber, Daniel. And it lies well beyond the refinery. In fact, it lies beneath the very stone of Brennenburg. Yleisö järkyttyy. Katso mitä tuo on. Tää oli vaikea suomentaa. Englantaa. Laboratorium olikin laboratorio. Se ei ollutkaan Winfield. Järkkuus. Just, just. Matkustan ympäri laboratoriot. Taskussa yli. Sitä öljyä, koska tehdään parempaan tarkoitukseen esimerkiksi tähän Molotovin kohtaan, eli että morsonaamaa josta kauempaa kautta. Ymmärrän, ymmärrän. Ihan hirveästi. Hiljaa. Täällä oli jossain viinipullo. Morso, oletko se siinä? Ala. No, ei voi ottaa missä. Hölkyä. There should be more Kubrat. Kubrat. One part, Aquafortis. Aquafortis. Sä tulee nälkä, kun tää pelaa tänne. Vähän pitää morsille antaa lukemista, ettei se suutu mulle. Ja ne olis kamalempaa kuin vihanen morsi. Hei, kato, että ikkuna ei sulla auki. Niin, hoppe.
them up a sap sign. Aivan tänne ylhäällä piti mennä. Tässä oli mulla 360 seinän vierestä Tinderbox. Ikinä en ole pelannut peliä. Ihan randomilla vaan. Arvasin, että siellä olisi vaan ollut. Tän. Arkistoihin. Hirveen likasta kaikkia. Mikä tää tuli tän morsoon? Nää on isoit torakoita, mitä onkaan. Papapa, oli hieno teksti. Kynel siitä. Luita! Ei, vähän peli. Hei, hemme. Ei se loppu. I hereby offer my full blah blah blah, may no man break the seal. Find the ball. Ei voi laskuttaa. Studio. Mä en muista tästä yhtään mitään. Se mun ei rolla tää. Seventeenth of May, 1839. Today, I took some men and the crew. I was trapped. Voi hiihtyä. Oli naisessa. Ainoa mahdollisuuteni oli ottaa ylös lisää tinkerboxia. Nyt on vähän sekaisin. Mitä en tee? Se kirottu. Helvetti. En mä muista mitä tällaisia kohti. Tää on yhtään mukavaa. Pelata ilman lanternia. What you gonna do? What you gonna do? There's no lantern for you. Etkö osaa työntää sitä ruumiin vastakaan? Se on lukossa. What up, morso? Morso? Tää on muuten siis on maara. Tuolta se morso tulee läpi. Tiedän sen. Hei, soitteleks joku mulle pianoa? Noni. Pistimme lasku. Dun dun. No johon oli heikko sen. En kuule päälle sieltä enää kerro. Aha, mies on myrkky.